Lähtikö se nyt karkuun se tikku? Se meni tän oksan taakse. Sen oksa ei just käynyt selittää tässä. Se lähti nyt sen. Nyt sit ei sitten enää siinä näy. Poliisit. Hakkaakohan se tikka nyt siinä kuinka paljon? Kuulet sen kun. Niin on niin. Kyllä. No sehän tulee, ota sä kamera. Näytä nyt, missä se tikka siellä menee. Ei sitä nyt sitten näy siellä. Niin, mutta kyllä se siinä oli ja se on edelleen. No se hakkas. Ei kun siinä menee. Zoomaa. Yritit zoomata sitä. Siinähän se menee. Sillä on muuten tosi hyvä suojaväli. Missä se menee? No jossain se siinä pomppi. Onko se nyt olossa? Se on nyt tuossa ylemmän, tuon tynkäoksen kohdalla. Tossahan se hakkaa. Punainen pyrstö. Onko mä yritän mennä tässä? Tosi. Tossa. Aa, se meni noin ylös. Mitkähän metkut sinun mielessä? Siis tää on varmaan sama tikka, mikä on hakannut tuot lampunkupuun ja kaikkea muutakin. Mut siihen, sehän on tutkittu, miksi ne tätä hakkaa. No? No katsokaa, nehän kommunikoi tuolla hakkaamisessa muutakin kuin se. No luulis oikeesti, jos metallivatii vetää päätä, niin siinä kyllä kommunikaatio menee varmaan vähän mettä. Kato vittu sieltä Googlesta nimittäin, se on ihan totta. Niin varmaan on, harmi että mä en nyt saa, tää ei tarkenna nyt tähän. Moi. Siin se nyt on. Metsästetään tuo otetaan lemmikiksi. Se voisi naputella sulla johon leikin. Se ei nyt nappaa mitään, niin. Siinä se tikka on. Tuulenkylän oma tikka. Tosi näet niin tommonen väritys. Niin on niin. Tosi selkeet noin. Sillä on mensut, kun sillä on pyllypunainen. En tiedä mikä on, mutta ei se nyt ainakaan hakkaa mitään. Onkohan sille tullut joku tauko? Joo, tällainen kaveri meillä täällä kylässä. Meidän paikallinen tikkapoika. Onko se poika vai mikä hän täällä on? Joo.